Mä oon nyt täällä Abiskon kansallispuiston Tunturikoivikossa, eli Pohjois-Ruotsissa. Tuli tänne ihan viikoksi kattelemaan näitä ampuhaukka. Näitä lintuja ja näitä maisemia. Tarkoitus olisi kohdata erämaan verenhimoisimmat pedot. Eli siis nuo hyttyset ihan itekseen täällä. Mä olin oikeasti unohtanut, miten hienoa täällä on. Se on sitä parhautta. Tässä olisi nyt leviteltynä tää mun kartta. Mä tänään lähdin täältä Abiskosta, seurasin tätä jokea pitkin ja tulin nyt ensimmäiseksi yöksi tänne. Mulla olisi tässä sitten tarkoitus päästä, täällä on tämmönen Ristashokka-niminen vuori. Kiertää se ja sitten viikon päästä perjantai-iltana olla tuolla Katterjookissa. Että semmonen olisi tehtävä. Katsotaan miten se onnistuu. Ensimmäinen aamu on aina ensimmäinen aamu. Yöllä vähän sateili vettä. Onneksi se nyt hällitti sitten. Päässään jatkamaan kuivana toivottavasti tuota matkaa. Yksin vaeltamisen hyviä puolia. Kyllä on teltassa tilaa. No niin, ja tervetuloa Mehtämikon eräkeittiöön. Tällä kun ollaan tämmöisellä pitemmällä vaelluksella, niin kannattaa ottaa ruuaksi paljon semmoista, mikä on kevyyttä ja menee pieneen tilaan, helppo kantaa. Ja päivän ruokavinkki onkin siispä tänään ranskan perunat ja makkara. Tietysti voissa paistettuna. Ja näin. Tarjoiluehdotus sitten ketsupin kanssa. Kuunnelkaa. Ei yhtään mitään. Täydellinen hiljaisuus.
Hyvin kyllä veti eilen illalla summuun tämän koko laakso. En nähnyt yhtäkkiä enää mihinkään. Mut nyt tänä aamuna onneksi on sitten vähän selkeämpää. Täällä nyt enää mikään auringonpaistekeli on, mutta ihan jees kuitenkin. Aivan mahdottoman hienoa. Siis tätä on täydellinen vapaus. Ja se on aivan älyttömän hienoa. Jos ikinä lähdette etsimään vapautta, niin se löytyy täältä Lapin erämaista. Täällä ei oo kiire mihinkään eikä oo pakko tehdä yhtään mitään ylimääräistä. Mitähän tässä on tapahtunut oikein? Tämän lammenrantaa ajattelin kotiini tänä iltana pistää pystyyn. Ja vaikka sääkin selkeä, niin näkis näitä maisemia. Vois olla melko huikea. Mulla alkoi tänään jostain syystä tehdä mieli pizzaa. No, mitäpäs minä ruoksi laittaisin? No tietysti makaronia. Tässä on nyt taas tämä mun kartta. Mä oon tähän mennessä onnistunut tulemaan aivan suunnitelman mukaisesti tänne. Ja äsken tultiin tätä Ristasokka eteläpuolta. Ja nyt ollaan täällä. Huomenta. Oli vähän viliposa yö ehkä ja on kyllä edelleen. Mulle täällä ei kovin montaa plusastetta oo. Pitää kyllä päästä liikkeelle. Ja tässä, hyvät ihmiset, on klassinen esimerkki siitä, miksi telttapaikan valitseminen voi olla hyvinkin tärkeää tämmöisillä syyskeleillä. Elikkä täällä ollaan vuoren varjossa, oikein montussa vesistön lähellä, minne kaikki kylmä ilma virtaa. Kun taas sitten, jos mä olisin jäänyt tuohon laaksoon tuonne, mitä mä aluksi ajattelin, niin ai että olisi kiva aamuaurinko siellä ja ois lämmintä. Mutta mä menin vähän enemmän sillä, että no, kun mennään eteenpäin, niin se on sitten poissa huomiselta. Mutta, jos mä olisin jatkanut vielä pitemmälle, tuonne tuon mäen taakse, ai että sielläkin olisi kyllä aamuaurinko niin ihanasti paistelemassa, että... Ja ois lämmintä ja ois mukavaa. Eli tosiaan kannattaa katsoa vähän, että mistäpä se aurinko saattaa paistella milloinkin. On kyllä komia kivi erämaa. Ei passaa unohtaa kameraa.
määränpää olisi tuolla, noiden vuorten takana. Ja mulla olisi 2 päivää aikaa päästä sinne. Joten mä ajattelin, että mä pistän leirin nyt tähän. Ja huomenna aamuna kävelen tuosta yli. Tänä aamuna löytyi mustikoita teltan vierestä aamupuurolle. Kannattaa hyödyntää nämä luonnonantimet täällä. No joo, se on vetänyt yöllä ihan piliveen nuo vuoren huiput, että en ehkä lähde riskeeraamaan sittenkään tuota vuoren ylitystä, kun siellä ei kohta näe, että mihin kivenkollo on kävelemässä. Pitää lähteä kattelemaan kiertoreitti siispä. En tiedä mikähän mulla on tuossa toisessa jalassa. Se on vihotellut useamman päivän jo nyt, mut sitten ei tänä aamuna tuntuu aivan hyvältä. Sitten tuossa äsken niin yllättäen niin alkoi käymään vähän enemmän. Nyt se alkaa jo vähän hiastaa tätä kävelyä. Joo, kyllä mä ajattelin, että mä kokeilen tehdä itselleni vaellussauvan. Eläviä puitahan tuolta ei saisi maasta ottaa, mutta se on tämmönen kuollut. Koitetaankin tehdä tästä vähän tämmönen sporttisempi tällainen. Mä itse asiassa löysin nyt reitin kuitenkin tuosta noiden vuorten yli. Mulla olisi semmonen 15 kilometriä sinne määränpäähän, missä mun pitäisi olla huomenillalla. Olipa kyllä hyvä, että löytyi tämmönen vanha vähän kävelty polku tästä suoraan näiden sumuisten vuorten yli. Oli kyllä mielenkiintoinen kokemus tulla tuo sumu läpi tuolla yllällä. Siinä loppumatkasta katosi se reittikin jo kokonaan, että missä mä nyt oikeasti oon. Sitten se olikin tää iso järvi tässä ihan vieressä. Alkoi sääselietä ja näkkeekin jo melkein tuonne vastarannalle. Olipa kyllä hieno. Pitkä päivä, mutta kannatti tulla. No niin, ja koska täällä ollaan edelleenkin erämaa armoilla, niin mä keräsin tuossa matkan varrella niin itselleni päivällisen. Eli tässä meillä on Cantharellus, monienkin hyvinkin arvostama otus. Pari entistä haperoa ja kehenäsieni. Ja jos joku oikeasti luuli, että 6 sientä riittää mulle, niin ei huolta, mulla on makaroniakin. Ja hyvänä muistisääntönä sitten kaikille, että opetelkaa tuntemaan myrkkysienet ja syökää vaan niitä sieniä, jotka tunnette.
No niin, se olisi viimeinen aamu vissiin täällä erämaassa nyt. Elikkä aika lähteä alas täältä tunturista ja kotiin. Vähän näyttäis mun vaellussandaali hajoava. Molemmat samasta kohtaa. Ei ollut tarkoitettu vissiin ihan tämmöiseen vaeltamiseen sitten. No, jospa näillä pois pääsi. Do you punish yourself like me? Though you know it's not what you need. I wonder if you feel like I do, doing all you can to be true. Selvisin. Siellä se nyt on sivistys, jos nyt Pohjois-Ruotsissa voi niin sanoa. Mutta oli kyllä upea kokemus ja hieno matka tämä. Mutta nyt minä lähden saunomaan. It's not hard to get lost, at least not for me. I've certainly found. Have you waked to a season changed? Did a moment coming now rearrange? I wonder if you'd say that you're the same, doing all you can to keep sane. It's not hard to get lost, at least not for me. I've certainly found. Have you walked your time in a bind, not knowing how to put the past behind? I heard that if you stare, man, you could go blind. But is there something still